Ihmiskunnan suurin ongelma. Se tulee joka päivä vastaan kotona. Se istuu politiikan suurissa pöydissä. Se vie työpaikan nenäsi edestä. Se pitää huolen siitä, että asiat menevät pieleen. Törmäämme väärin ymmärryksiin jatkuvasti. Joskus sitä kuvittelee tietävänsä, mitä toinen ajattelee. Joskus taas kieli- ja kulttuurimuuri tekee ymmärtämisestä vaikeaa. Toisinaan melu ja kiire häiritsevät, tai huomiomme on aivan muualla. Pahimmillaan emme edes halua ymmärtää toisiamme. Väärin ymmärtäminen voi olla vitsikästäkin, mutta se on myös vakava ongelma. Sen takia on ajauduttu avioeroihin, menetetty ystäviä, hukattu bisnesmahdollisuuksia, haaskattu miljardien edestä omaisuutta ja käyty sotia. Ja vain siksi, että ihmiset ovat ymmärtäneet toisiaan väärin. Onneksi tiede voi auttaa. Humanistit tutkivat esimerkiksi sitä, millaisia kulttuurit ovat, minkälaisia merkityksiä ihmiset antavat teksteille ja teoille ja miten ihmiset ovat vuorovaikutuksessa keskenään. Näin opimme ymmärtämään paremmin väärinymmärrysten syitä ja seurauksia. Samaan tapaan kuin lääketiede auttaa meitä elämään pidempään ja terveempinä, humanistiset tieteet auttavat meitä ymmärtämään toisiamme ja tekemään tästä planeetasta paremman paikan asua. Lue lisää verkkosivultamme.